Raiden, voi perse mikä painajainen. Näitä demareissa kyllä riittää, jossain joku vielä lisää niitä siittää. Homma toimi ku VR-junat, kaikki muu menee vittua päin. Aitsi munat. Niin paljosta mä paitsi jäisin, ilman näitä demareitten staroja. Vaan on tää kaikista tyhjäpäisin, silti hukkaamassa valtiomme varoja. Niin kuin mistillä sen silmät seisoo, maamme etu ei kiinnosta ollenkaan. Mitään käsitystä taloudesta ei oo, ei osaa miljardia satasesta erottaa. Tytti tuppurainen, voi perse mikä painajainen. Näitä demareissa kyllä riittää, jossain joku vielä lisää niitä siittää. Homma toimii ku VR-junat, ja kaikki muu menee vittua päin. Aitsi munat. Tähtää tääkin kaipaakin topestiin, tekee niin kuin Brysselistä määräillään. Luottaa Merkelin manifestiin, vastoin oman kansan etua näin hääräillään. Kuka tälle muka äänensä antoi? Mahdoton on meikäläisen ymmärtää. Vaalivoitto Mattu Satanen kantoi, Suomen sekä suomalaiset tuhoo nää. Tytti tukkurainen, voi perse mikä painajainen. Näitä demareissa kyllä riittää, jossain joku vielä lisää niitä siittää. Homma toimi ku VR-junat, kaikki muu menee vittua päin. Voi perse mikä painajainen, näitä demareissa kyllä riittää, jossain joku vielä lisää niitä siittää, homma toimii.